Tervetuloa ilmaisnäytteenä versioon A Level Ahead videoseminaarista John Donnin runosta Elegy His Picture. Koko versio videoseminaarista on saatavilla verkkosivustolla andyhurleyahead.com. Se sisältää runon yleiskatsauksen ja vilauksen yksityiskohtaisesta analyysistä. Toivomme, että tämä antaa käsityksen siitä, miten seminaarit ja materiaalit voisivat tukea sinua. Aloitamme runon yleiskatsauksella. Tässä yksisäkeistöisessä elegiassa Dan puhuttelee rakastettuaan, kun hän on lähdössä yhdelle matkoistaan ulkomaille. Nämä saattoivat olla vaarallisia ja usein pitkiä, vaivalloisia retkiä. Hän tarjoaa hänelle kuvan itsestään muistoesineeksi tämän poissaolon ajaksi. Runo pohtii kuvan roolia ja mahdollista merkitystä. Se on kirjoitettu sankarimittaa käyttäen, mikä sopivasti heijastaa rakkauden kestävyyttä. Riveillä 1.4 hän mainitsee, että kuva tulee olemaan muistutus hänestä hänen poissaolonsa aikana. Riveillä 5.12 Dun kuvittelee, kuinka matka saattaa muuttaa hänen ulkonäköään ja väittää, että hänen kuvansa voidaan käyttää vastauksena niille, jotka kyseenalaistavat, miksi hänen rakastajansa on sellaisen rumaluontoisen ja karkean miehen kanssa, kuin hän saattaa silloin näyttää olevan. Tämä saa runoilijan riveillä 13.20 pohtimaan, kuinka kuva itse asiassa symboloi tapoja, joilla heidän rakkautensa on kypsynyt ja vastannut muutoksiin. Se ei enää toimisi muistutuksena siitä, millainen hän ennen oli. Hän väittää, että se osoittaa heidän rakkautensa ylemmyyden, joka ei perustu pintapuolisiin ulkonäköihin. Rivit 1.4. Näissä avausriveissä Donne tarjoaa lohdutusta kuvansa lahjan kautta. Tämä lohdutus kehittyy riimiparien avulla. Ensimmäisessä kohdassa hän vastustaa lähtöhyvästelyn pelkoa viereisellä riimillä jää, osoittaen, että hänen kuvansa pysyy hänen sydämessään kuinka kaukana hän onkin. Sanan jää toisto lisää tätä rauhoittavaa sävyä. Hänen käyttämänsä varjometafora antaa vakavamman sävyn. Kuva on hänen edustuksensa, ei todellisuus, aivan kuten varjo. Tällä on toinen merkitys, kun he ovat molemmat kuolleita. Yhdeltä tasolta katsottuna se on ainoa kestävä muisto hänen fyysisestä ulkonäöstään. Kuitenkin hän tekee myös seuraavan vertailun. Kuolemassa olemme vain muisto tai varjo tai todellisuus, joka kerran olimme. Niinpä meistä tulee enemmän kuvan kaltaisia, koska kuva on vain muisto, varjo todellisesta tehdystä. Voidaan jopa väittää, että kuvaa voitaisiin pitää varjon aineellisena ruumiina, jollainen hänen paluunsa ruumiista tulee olemaan. Rekisteröidyn verkkosivuston kautta. Seuraavat ovat joitakin suositelluista toiminnoista lisätutkimuksia varten. Täysiversio on saatavilla verkkosivustolla andyhurleyahead.com. Seminaarin täydellinen versio on saatavilla verkkosivustolta, mistä löytyy myös tietoa siitä, miten vastata esseellä keskeiseen teemaan, vakiinnuttaakseen ymmärrystään runosta tai ehkä kasvattajille, jotka haluavat kehittää lähestymistapoja luokkahuoneessa tai opetussuunnitelmassa. Toivomme, että tämä video on antanut näkemyksen verkkosivuston kautta tarjolla olevista jäsenyyksistä. Jäsenyyksiä on saatavana 1 päivästä 3 vuoteen tarpeesi ja mieltymyksesi mukaan koulut, korkeakoulut ja yliopistot voivat ostaa pääsyn useisiin lisensseihin tukeakseen kollegoitaan ja oppijoitaan. Kiitos kuuntelemisesta ja parhaat toivotukset.